Ensimmäistä kertaa saivat lohjalaiset nähdä maamme parhaiden motocross-ajajien kiertävän Lohjan harjulla juuri tarkastusasemalle Tuusulaan. Tässä eränsä voittaja Bergström, joka selvisi virhepisteittä kovasta kamppailusta. Koneen vaatima lyhyt starttimatka tekee sen käytön mahdolliseksi tilapäisluontoisempakin lentokenttä. Koneen hidas lento on pääsyä. Omistaja sanoi ohjauslaitteen lukkoon menon, ei kukaan loukkaan. Tämä ei ole sotatarvikekaravaani jossakin Euroopassa, vaan liikenneviikon merkeissä järjestetty K-kauppojen komea autoparaati, jonka keulassa höyryää syysnäyttelyviikon maantielaiva. Näin hullusti kävi Helsinki-Jyväskylä-Kiitolinjan autolle sen suistuessa tieltä täydessä appelsiinilastissa. Jäiden puristuksessa pohjaan, ainoastaan keulan ja merenkulkuhytin jäädessä näkyviin.